Köyri-konsernin pääomistaja Pentti Köyri. Olette nostanut lähes 6 miljoonan euron jättiosingot ja teitä syytetään sisäpiirikaupoissa tapahtuneista miljoona huijauksista. Miten kommentoitte? Kuka tuollaista paskaa keksi? Suomalaiset on niin kateellista väkeä, että heti jos täällä on jollain vähänkin massia päällä, niin välittömästi alkaa joku läski vinkuu. Vitu komma. Toi on kova Köyri, teillä on 2 Lamborghinia ja 2 Ferraria. 3. Samaan aikaan te joka tapauksessa irtisanotte Suomessa 850 työntekijää. 900. No tässä suorassa lähetyksessä Pentti Köyri kysyn Suomen kansan puolesta. Eikö teillä ole mitään moraalista häpyä? Ei. Suomi on paskamaa. Täällä on kaikki ihan perseestä. Talousrikollinen Pentti Köyri on saatu kiinni ja vangittu Johannesburgissa. Hänet lennätetään yöllä kotisuomeen Herkules-kuljetuskoneella. Tässä tuore kommentti. Kyllä ne minun mielestä minun rahoja ovat.